Nastolan torilla olla. Täällä on tällainen iltakirppis, tänne saa tulla myymään tavaroita. Joka päivä voisi olla uusia riitä. Pitäisköhän munkin tulla tänne jotain myymään? Jaahas, levyjä on paljon tarjolla. Mitä maksaa levy? Ne on tietysti vähän eri hintaisia, mutta yleensä 50 senttiä. No se ei ole kallis. Ei. Mut näissä on joku, saattaa olla vähän niinku tuolla on... Meinasitko viedä? En. Anna sit mulle, mä voin ostaa sen pois. En nosta, se on hyvä. Tää on muuten hyvä. Se on hyvä. Onko se 50? Se ei pitäisi olla keräilyn harvinaisuus. Toi, se on. Onko? On. Mikä vitun harvinaisuus toi? Kato, niin se ei ole tehnyt eläissään kuin 3 LP-levyä. Niin, tää on se ensimmäinen, mikä tuli 86 vuonna. Joo, se ei ole tehnyt kuin 3 yhteensä, niin Stefania. Niin, no mikä se hinta on? No en se siitä, 50 senttiä. Sen mä voin siitä maksaa. Mm. Se on hyvä. Mut mun mielestä se ei kyllä edelleenkään ole keräilyn harvinaisuus. Se on ainoastaan sitä, että niitä ei löydy, ei useammasta paikasta ei löydy. No hei, en. LP-levyjä ei tahon löytyy enää oikein mistään. Mitä mä oon yrittänyt etsiä. Ei sulla Jonnaa täällä ole. Ai niin, sillä on sitä. Niin, sitä ei, 80. Joo, ei mulla ole. Se Minttu sekä Ville. Niin. No kun mua kiinnostas, mä oon nyt kerännyt sen, mulla on muutama kappale. Mulla on soittokappale ja sitten tuo arkistokappale. Niin tota... Kyllä se mulla saattaa kotona olla, mutta nämä on semmosia kaksoiskappaleita, mitä mä myyn. Mulla on siellä 3000 levyä kotona. Ahaa! Niin ne on sun omia arkistoja? Niin ne on omia arkistoja. Nää on sitten tullut sillä, että on useampi levy, niin joutaa myydä pois. Taas, että... Järjestä mulle se Jonnan 3. albumi jostain. En tiedä. Tää vinyyli. Mun mielestä se oli, no nimenomaan. Se oli mun mielestä 87 tai jotain tällaista. Kun se tuli. Kyllä täällä hyviä levyjä on. Täytyy sanoa. Pistetään nyt vähän tolle, ettei ne ole niin kauhean helpompi selata. Mitäs täällä olisi hauskaa ollut? Mennäs. Nää on kaikki ulkolaisia. Joo. Ei mennä näin nopeasti, hitaasti. Hitaasti. Pitää nähdä, jos siellä vilahtaa jotain sellaista, mitä mä... Et oo nähnyt. Mistä mä oon kiinnostunut. Tommi eikä jetinkin toi, että... Mä tiedän, että se on hyvä. Mulla on se tuolla ihan vinyylinä kotona toikin. Sekä CD. Mä oon netistä tuolta YouTubelta tuon kopsan. Se on siellä toi. On. Alkuperäisenä. Ei. Voi olla, että toi on mulla hyllyssäkin, mutta kun en muista. Niin on, kun alkaa tää muisti mennä niin hataraksi, ettei muista kaikki. Aina mä pyöritän itse. Mä no pyöritä. Helpommin ehkä voisin löytää. Mikä hän on? Sheila. Onko tää joka torstai tää kirppari nyt sitten? On, se on tuota... Pitäis olla 6-8, mutta kyllä ne tänne jo tulee heti 5 jälkeen. Se on ihan järkevää. Mitäs biisee täällä? Siellä on vielä kaupoissa. Nyt tuota... Toi lähti kans mun mukaan. Se Tuomas Ledinin. Se on kokoelma. En mä tosta Tuomas Ledinistä välitä pätkääkään. Mut on siinä tuo Imatsu Neisson ja... Mikä tää oli tää? Tää on tässä alueella. Secret Service on kans. Salainen palvelu. Niin, se on ihan hyvä bändi oli joskus. Jos mun nekin olis tässä. Ai etkös sä vaan mua vähän elättää entistä. Se nyt innoissa, kun se löytää jotain. Se on ihan hauska. Mira. Chinkki-bändi on joskus kuu. Mm-mm.
Minäkin olisin tuonut niitä, mutta kun mulla on semmosia, mitä ei mä mistään Suomesta enää löydäkään. Mulla on niitä alkuperäisiä Eric Claptoneita. Joo, niistä varmaan jo joku maksaakin jotain. Joo, Tukholmasta ja Amerikoista käynyt hakemassa. Kannattaako sellaisia sitten edes myydä? Ei. Seuraavalla on tango. Ei, me tullaan sitten tango juttuja. Täytyy vielä käydä tää läpi tästä. Olis sulla tuolla tangon levyä, tuolla. Terve! Moi, kato, en mä oo tuntenut perkele, kun on tollaiset vaatteet päällä. Täällä, niin. Eikä tää edustus ollut tuolla. Ei, kun mä katsoin vaan toiselle silmälle, että saatana kaksi työmiestä siinä. Mitähän mä nyt oikein ottaisin, saatana? Kaksi mä oon nyt keksinyt. Ihan sekaisin, kun me oltiin tosiaan. No Paula, Koivuniemi, ei ole mua. Minkähän vuoden levy tää on? 83. Mitä biiseitä sulla? Vois kai tän ottaa, jos se lähtee samaan hintaan? Juu. Eli jos mä nyt 2 euron pinon teen sen mun viimeisen 2 euron kolikon, mä annan sulle, niin pitää etsiä 4 levyä. Lea Lavenia näyttäis olevan. Joo, sitä on tullut vielä Erkki Liikan. Tää oli jotain 77. Se on se syksyn sävelihomma. On, no mut milloin, mikä vuosi? Ei taas lue tässä. Mua muuten ahistaa, kun ne ei osaa kirjoittaa niihin LP-levyn kansiin. No ei siinä no levys varmaan lukee, mutta... 75. Pitäisikö se ottaa vielä siihen mukaan? Vois se oikeastaan olla. Siinä on... Mä en tota hirveä ykkösjuttuna pidä tota Erkki Liikasta, mutta jos tolla mentäis, niin mä luulin. Mut hei, mites tota... Tuutko sä näille... Mä katson nyt vielä muutakin, ettei jää harmittaa. Niin. Se on kauhean tiivistä. Mitä sinne jäi? Niin kun mä oon nyt kuvannut tän kaiken läpi, niin mä sit jälkikäteen sitten katon, että saakeli. Niin. Että jotain jäi. Siinähän on just Matti ja Teppo. Emmua saatana sekin. Hyvä Jumala. Ai turkulaisveljes. On ne hyvin omalla tavallaan tehnyt ne jutut, mutta ei mun pitänyt ostaa mitään, mutta niinpähän nyt sit ostin 2:lla levyjä. Tuo on siinä kasettejakin näköjään. Mitäs kasetit maksaa? 50 senttiä. Sekin on 50 senttiä. Ei sulla slipparetten sossupossuilua Finlandiassa mahtas olla? Ei taida löytyä. Voi olla kotona, mutta en mä tiedä. Mut onhan siinä Luciano Pavarotti. Ei sitä, niin. ei. Kyllä mulla on jotain liippareita. Mut tässä nyt sit mä Luciano Pavarotti. Sain kyllä varmastikin vastinetta rahalle tässä, että ei siinä kyllä mitään. Tuutko sä seuraaville kierroksille tänne? Siinä olisi painista paljon. Jos sulla kerran noin paljon levyjä on, niin... En mä tuota taida ensi torstaina päästä, kun meillä alkaa ne rompepäivät tuolla. Ja täytyy mennä talkoihin. Ai niin, nekin on jossain. Missä on rompepäivät? Jokimaalle? Jokimaalle. Joo. Se oli maksullinen sinne sisään muistaakseni. 3 euroa muistaakseni. Niin. Kun sit ei tiedä, löytääks sieltä mitään hauskaa. Kyllähän siellä aina jotain tietysti on, mutta siellä pitäisi olla rahaa niin paljon, että se rupeaa sitten harmittaa, kun ei ole varaa ostaa. Ajattelin nyt, jossain vitosella myydään joku semmonen juttu, mitä sä et taho mistään löytää. Ja tota... niin, ei oo, sit se jää harmittaa. Se on ihan oikeasti totta. Katsotaan, mitä täällä on muuta tarjolla. Nyt mä voin turvallisin mielin kävellä kaikki kojut läpi, kun mä törsäsin rahat tonne kaikki. Viimeiset 2 euroa. Täälläkin on, täällä on vaatteita näköjään aika paljon tarjolla. Mennään katsoa, mitä täältä löytyy. Tää on tällainen ilmainen, tänne voi auton tuoda ja tulla myymään. Eikä täällä näköjään tarvii sitä autoa, että saa myydä ihan tälleen näin. Onko kauppa käynyt? Tällästä. Tänne vaan nastolaa. Mitäs täällä on tarjolla? Täällä on vaikka musiikkia ja kirjaa ja vaatetta ja kaikenlaista. Kyllä. Niin kuin näette ihmiset, niin täällä on paljon erilaista vaihtoehtoa tarjolla. Siinä on näköjään kirjaa tarjolla ja tällaista. Joo, tänne kannattaa muuten tulla aina silloin tällöin pyörähtämään. Saattaa löytää edullisia ostoksia ja nimenomaan aarteita.
Yllättävän paljonhan täällä on. Pitäisköhän mun kantaa taas se piano tänne ja tulla soittelemaan omat osingot hakemaan. Et jos edes vitonen kymppi tippuu, niin sekin olisi paljon kotiinpäin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin siis täältä Nastolan torilla.